Meillä Frendixillä rengasvarastot suunnitellaan aina asiakkaan tarpeiden mukaan. Tänne on Seinäjoelle valmistunut uusi Frendix rengashotelli, joka on automaattinen siirtovarasto. Varasto on toteutettu maakunnan autolle. Miten päädyitte valitsemaan Frendixin? Maksimaalinen määrä rengassarjoja mahdollisimman pienen tilaan, niin se oli yksi merkittävä pointti, miksi juuri tämmöinen ratkaisu. Frendix rengasvarastojen kaikki elementit sopivat yhteen. Suomessa valmistetut hyllyt, rengasalustat ja pinoamisvaunut mahdollistavat nopean ja sujuvan työskentelyn. Frendix Tire Manager-ohjelmasta nappia painamalla saat hyllyt liikkumaan poistumatta trukista. Rengasvarasto, sit kun täällä on tosi paljon mustia pyöriä, niin ne imee sitä valoa. Ja varsinkin korkealle hyllytettäessä on vaikeampi nähdä, mihin piikit pitää laittaa. Frendixin kirkkaanvihreät piikit näkyvät vähäisessäkin valossa hyvin. Hyllytyksessä auttaa myös pinoamisvaunuista löytyvä langaton, valolla varustettu kamera. Tässä maakunnan auton varastossa on yli 2000 rengassettipaikkaa, joka mahdollistettiin hyvällä suunnittelulla, jossa otettiin asiakkaan tarpeet huomioon. Siirtohyllyjen sekä Frendixin 7-tasoisten hyllyjen ansiosta tilasta saadaan paras mahdollinen hyöty irti. Sesonkikaaosta pystytään helpottamaan varastossa 2 avonaisella käytävällä, jonne mahtuu työskentelemään 2 trukkia samaan aikaan. Tässä on erityistä vielä, että se on automaatiojärjestelmällä, että sähköisesti liikkunut hyllyt, että tilan käytöllisen syyn takia ja tekniikan toimivuuden nämä ratkaisi asiat.